Hei te siellä ja tervetuloa seuraamaan Suherruspäiväkirjaa. Minä olen Lauri ja tällä kanavalla esittelen taideharrastuksiani ja höpisen erinäisistä asioista, mitä nyt milloinkin mieleen juolahtaa. Lähinnä kuvataideharrastuksiin liittyvästä kuitenkin. Tänään voitaisiin tehdä maisemapiirros hiilellä. Ja koska viime päivinä on ollut aika talvista ja kylmää täällä pohjoisessa, niin voitaisiin tehdä ihan semmoinen pohjoinen talvimaisema. Minä olen ylipäätään melko askeetikko, mitä tulee näihin välineisiin, ja tässä hiilipiirroksessakin on tarkoitus mennä aika riisutulla setillä, eli pääasiassa olisi tarkoitus käyttää tuota hiilipuikkoa, sitten pienempiä yksityiskohtia, jos on tarpeen, niin hiilikynää. Ja värin poisottoon käytetään muovattavaa pyyhekumia tai sitten pienemmissä yksityiskohdissa tuommoista kynänmallista pyyhekumia. Mutta eiköhän aloitella. Eli tässä tämä mallina oleva valokuva valikoituu aika lailla sillä perusteella, että kaikki me täällä pohjoisessa asuvat varmaan ollaan tämmöisiä maisemia joskus nähty ja monilla on niistä muistoja. Mutta pointtina ei toki ole tässä piirustuksessa se, että minä toisintaisin tuon maiseman täydellisesti, vaan enemmän tavoittaa se siinä oleva tunnelma. Tässä minä nyt blendaan talouspaperilla tuohon tuommoisen pohjakerroksen, että paperi ei olisi aivan valkoinen, koska tämä on aika tumman puhuva tämä mallikuva. Tästä lopputuloksesta ei kuitenkaan tule ihan niin tumma kuin mitä se mallikuva on. Tässä hiilipiirtämisessä mulla on, ja muutenkin niin kuvataiteilussa on yleensä aika semmoinen intuitiivinen lähestymistapa, eli yritän aika lailla laittaa aivot automaattiohjaukselle, enkä niinkään yritä jäljentää sitä semmoisia pieniä yksityiskohtia. Niin kun tässä kun minä aloitan tätä piirustusta, niin haen enemmän isoja muotoja. Mutta tosiaan näiden mun videoiden ei ole tarkoitus olla mitään tutoriaaleja, ennemminkin ehkä jos ne jotakuta inspiroi, niin se on silloin hyvä, mutta en ole sillä mikään opettaja omasta mielestäni tässä, että ennemminkin ajattelen, että olen teidän kanssa oppimassa näitä juttuja. Ja tässäkin kun tulee tämä pusikko tänne vasempaan laitaan, niin en minä ajattele siinä mitään risukkoa, vaan tämmöistä aika abstraktia muotoa, kun minä sitä piirrän. Ja nyt tällä hetkellä tuo metsä tuolla oikeassa laidassa näyttää enemmän joltain muurilta, koska se on vaan tuommoinen blokki. Joo, tästä maisemasta itsellä tulee ainakin mieleen jotkut lapsuuden ja nuoruuden aikaiset kävely- tai hiihtolenkit maaseudulla. Ja se kun yksikseni tein lenkkejä ja aina vähän harmitti, jos siellä tuli ihmisiä vastaan, koska se jotenkin se illuusio siitä rauhasta silloin romuttui, vaikka on siinä se ristiriita, että minä olen itse siellä myös häiritsemässä rauhaa siellä luonnon keskellä. Tämmöiset maisemat varmaan on jokaiselle jättänyt jonkunlaisen jäljen alitajuntaan, ja se on varmaan se jälki, mitä minä tässä yritän tavoitella tässä piirustuksessa. Ehkä jollekin tämmöinen maisema voi näyttäytyä vähän aavemaisena ja painajaismaisena. Joku taas pitää sitä hyvinkin kauniina ja melankolisena, mutta kaikki tulkinnat on ihan valideja, koska sehän tässä piirustuksessa vähän on ideana, että sinä kuvan katsoja katsot sitä maisemaa ja teet siitä ne omat tulkinnat. Siinä vaiheessa, kun minä olen sen saanut valmiiksi, niin se ei ole enää minun käsissä, että mikä se tulkinta on. Enkä tiedä, onko se missään vaiheessa minun käsissä.
tässäkin nyt tein aika nopeasti ja aika abstrakteilla viivoilla nämä männynlatvat tuonne metsikköön. Ja kovasti on niin kuin tavoitteena se, että en liikaa hiulaisi yksittäisiä viivoja, vaan antaisin tämän kynän melkeinpä tässä niin kuin automaattiohjauksella mennä. Ja vähän teen tuommoisia suuntaviivoja, jotka ohjaa tuonne keskelle tuota kuvaa, koska siellä on vähän niin kuin tämmöinen perspektiivin pakopiste. Tämmöinen aika vaikuttava perspektiivi tässä, tai sommitelma, että suoraan tuolla edessä on vähän niin kuin se maiseman kiintopiste. Ja sinne vähän niin kuin nämä kaikki viivat, tie ja tuo metsikkö ja pusikko ohjaa sinne keskelle. Joskus on mukava tehdä ihan tämmöistä mustavalkoista, koska tässä ei tarvi kauheena stressata väreistä ja niiden välisistä suhteista, että ainoastaan tämä niin kuin värisyvyys on tässä se, millä on väliä, että mitkä on tummempia ja mitkä vaaleampia kohtia. Joskus on myös sillain jännä kokeilla tehdä ihan abstraktia. Eli ei niin kuin edes yrittää jäsentää mitään olemassa olevaa siihen, vaan antaa vain tulla sen sieltä semmoisena tajunnan virtana. Silloin tulee joskus aika kiinnostavia lopputuloksia. Tässä on vähän tämmöinen tenkkapoo meneillään, että miten nämä tässä etualalla olevat tämä polku, johon on poljettu näitä jälkiä, että miten sen toteuttaisi. Kuten ehkä niin kuin on tässä antanut ymmärtää, niin en liikaa yritä miettiä tämmöisiä, vaan enemmän vaan piirrän sen, mitä näen. Ja aika tuommoisia epämääräisiä huituloita siinäkin on. Ehkä semmoiset kohdat, joita mä tässä eniten toistuvasti palaan työstämään, on just tuo vasemman reunan pusikko ja sitten tuo tie tuossa. Tästäkään ei kukaan ei välitä, että siinä on joku pusikko. Se on vaan tärkeää, että se elementti on siinä. Mutta se, että näyttääkö se pusikolta tai onko siinä semmoisia elementtejä, jotka yksilöi sen pusikoksi, niin sillä ei ole niin katsojan kannalta väliä. Se on vaan tuommoinen aika abstrakti esitys. Silloin kun tein tämän piirroksen, niin oli vielä ihan kunnon pakkaset. Nyt on tullut tännekin plussakelit, että vähän sillain taas tammikuu meni höpöksi. Yksi mitä minä maisemakuvia tehdessä aina ehkä tiedostamattakin teen on se, että teen piirustuksia ja maalauksia semmoiseen samalta ajalta kuin mikä on meneillään. Eli kesällä harvemmin tulee talvimaisemia tehtyä ja päinvastoin. Ehkä se on vähän semmoista päiväkirjamaisuutta tämäkin. Tässä mietin sitä, että kun olen kuitenkin pidän itseäni vähän semmoisena verbaalisen tai kirjallisen ilmaisun ja sitten tämmöisen kuvallisen ilmaisun välimuotona, niin silloin kun minä kirjoitan, niin
minä olen aika pedantti ja pikkutarkka, mutta sitten taas tässä kuvataiteilussa on aika tämmöinen vapaa huiskia, että tässä ei sitten kiinnosta niitä yksityiskohtia hinkata. Ehkä tämä jotenkin tukee sitten nämä vastakohdat toisiaan. Tässä on jonkun aikaa ollut myös tuo kynä käytössä, eli tänne on jo vähän tuommoisia pienempiä ja etualalle enemmän tulevia tummia yksityiskohtia sillä tehty. Ja nuo puiden varret tai rungot tuolla alhaalla on sillä vahvistettu. Tämähän ei ole sillain mikään valtavan kunnianhimoinen kuva, mistä minä tätä teen, että joskus kannattaa ottaa tämmöisiä projekteja, joissa olettaa olevan aika helppo onnistua, koska vaikka epäonnistuminen on tärkeää, niin se voi pitemmän päälle käydä vähän turhauttavaksi. Tässä on aika yksinkertaiset elementit, mistä tämä sommitelma ja maisema muodostuu, mutta se on silti kaikessa yksinkertaisuudessaan ihan tehokas ja toimiva. Jos haluaisi tehdä monimutkaisen kaupunkiympäristön, niin aika lailla samoista lähtökohdista sekin syntyisi, mutta on se kuitenkin monimutkainen aina monimutkaisempaa. Tässä minä näytän lisäävän vähän tuommoista tummempaa väriä tuonne kulmaan, eli tuommoista vinjettiefektiä, mutta se ei kyllä sitten varmaan lopputuloksessa ihan hirveänä näy, eikä se ole niin tavoitteenakaan. Tässä nyt aletaan olla jo sen verran loppusuoralla, että vähän vahvistellaan jo näitä olemassa olevia ratkaisuja, niin kuin taka-alan metsää, mutta pitää olla varovainen, että ei liikaa työstä sitä. Taivasta näköjään vieläkin vähän halusin tuunata. Tähän blendaamiseen minä tosiaan käytän ihan omia sormia tai sitten talouspaperia ja enemmän noita sormia kuitenkin, koska talouspaperi tahtoo olla aika semmoista, että se painaa sen värin aika lujasti siihen paperiin, että kun on kerran sillä talouspaperilla blendannut, niin sitten se ei siitä kovin helposti enää lähde edes pyyhekumilla pois. Tämmöisessä maisemassa voisi tapahtua. Joku varmaan sijoittaisi jonkun kauhuelokuvan kohtauksen tähän ja joku toinen jonkun synkän itä-eurooppalaisen taideelokuvan. Kohtauksen. Tässä aika hyvin onnistuen siinä, että tässä niin kuin tuo kaikkein valkoisin kohta on aika lailla just tuolla, mihin kaikki nämä polut tässä kuvassa vievät, eli tuolla tämän tien päässä, mikä näkyy tuolla. Vaikka tiehän ei tietenkään sinne pääty, se jatkuu siitä johonkin epämääräisiin paikkoihin. Minä en itse
pidä itseni kovinkaan paljon maisemamaalarina, vaan ennemminkin ihmisten piirtäjänä, mutta sitten kun teen maisemia, niin kyllä mieluummin jätän ihmiset niistä pois. Vähän niin kuin katsoja saa olla silloin se ihminen siinä maisemassa. Tässä on tietysti monenlaisia ajattelutapoja. Jotkut voi mieltää mukavammaksi laittaa sinne ihmisiä ja eläimiä ja semmoista. Joillekin se toimii. Ei ole yhtä oikeaa ratkaisua, enkä minäkään tässä halua mitään linjauksia tehdä, että näin kuuluu tehdä ja näin ei. Vielä vähän siinä hinkataan etualan polkua. Tai aika loppusuorallaan tämä jo alkaa olla. Tässä on erityisen tärkeää kyllä pitää huolta siitä, että ei liian kauaa tätä työstä, että se spontaanius siinä pysyisi. Jos kiinnostaa tämmöiset taideaiheet ja aika kepeä rupattelu niistä, niin kannattaa kyllä pistää tämä kanava tilaukseen. Mulla olisi tavoitteena tänne enemmänkin näitä omia piirustusvideoita ja vähän aika näyttää, että mihin tämä nyt sitten tästä etenee, että voi tulla jotain ihan muutakin, mutta kuitenkin tähän kuvataideharrastukseen liittyvää. Ja semmonen siitä sitten tuli. Ensi kertaa.